Janne Forsman, otit elokuun alussa Parkanossa ammattilaisuurasi viidennen voiton tyrmättyäsi Liettuan Ruslan Bitarovin. Kerro hiukan tuosta ottelusta. No, eka erä oli vähän sellaista turaamista siinä, kun no, siinä näkyy varmaan se ottelutauko, mikä oli ollut. Toka erää sai sitten rentoutua. Sittenhän se lähti nukkumaan tai kävi huilaamaan siihen. Nyt menossa on valmistautuminen 6. päivä lokakuuta Joensuussa käytävän SM-otteluun. Kerro valmistautumisestasi tähän 10-eräiseen titteliotteluun. No ei, siinä kova reeni. Uskoin kova, että voit tulee. Keiden kanssa olet treenannut esimerkiksi tänä viikonloppuna? No, kataisto Janne ja Matias Eklund ja Juha Jaakson. Petra on yrittänyt vähän piiskata. Marko Mononen on seuraava vastustajasi. Mitkä ovat mielestäsi Markon vahvuudet nyrkkeilijänä, kun olet pari ottelua häneltä nähnyt? Jaa. No. No siirrytään sitten omiin vahvuuksiisi. Mitä niitä on? Totta kai se puun pää on epäriksentämättömyys. Toukokuussa Karamelliitto Promotions haastoi Monosen taustatiimin vedonlyöntiin SM-ottelun lopputuloksesta. He eivät tarttuneet siihen. Mitä mielestäsi tämä kertoo Monosen taustatiimin luottamuksesta omaan suojattiinsa? No, mitä se jos pelkää? No, näkehän se sitten, että mitä se käy. Onko sinulla viestiä vielä Markolle näin elokuussa, runsas kuukausi ennen titteliottelua? Pidä kädet ylhäällä, ettei käy mitään. Onnea matsin. Kiitos.